lähti vedyttelyyn tosi iisisti. Yhtään mitään sun soittua ei saa tulla, ei saa provosoitua eikä provosoida. Niin sen jälkeen niin hotellille ja syömään ja sen mukaan mennään. Kiitos että. Kolmannen Nuggets! Kakko! Nuggets! Ei mene vittu jättää! Hei, sen verran pitää nyt vähän verailla, kun se pojat käy sen verran lämpöisenä, että antaa niitten mennä ensin. Vittuun, kun siellä on herne aika syvällä nenässä, ne haluaisi tapella, niin tuli tuolta järjestäjältä vain pyytää. Tuosta pääsee alas kans. Joo. Katsellaan nyt vähän. Ei ruveta hölmään. Eikä siinä. Paitoja. Sanotte vaan, että eikä siinä. Что, тоже начнем? Я сигнал.